Joo, no mä oikeastaan kerron semmoisen muisto, joka sitoo mun tähän päivään ja sitten siihen kouluun. Mut kysyttiin Lontoosta, että ketä opettajia mä muistan. Ja mulle tulee mieleen mun opettajani Rauno Heikkilä, joka oli uskonnon opettaja, koska hänellä oli niin poikkeavat ja modernit opetusmenetelmät silloin, ja me puhutaan 60-luvusta. Ja sen takia mä halusin ottaa tämän esille nyt, koska mä sain pääseisenä häneltä ja hänen vaimoltaan kirjeen. Ja he kirjoitti, että he voi hyvin ja he on seurannut mun uraani. Ja mun mielestä tulla itku, musta se oli niin ihana kirje. He sanoi, että kun suomalaisten pitää aina voittaa, että siihen niin kuin tulee, että me suomalaiset niin kuin voitetaan. Mutta he sanoi, että se olin minä, joka voitin. Et urheilijat ja ketä tahansa, niin me tehdään aika niin kuin, myös niin kuin tavallaan henkilökohtaisia voittoja saadaan, joista sitten tietenkin saa muutkin iloita.